vielä mitään liimaa, ihan normaali teivit, että se on vaan yksi maali ja ei siinä sen kummempaa. Tärkeä eka maali meille. No tuo yksi maali, se on kenties MM-historian upein maali tähän mennessä. Eikö siellä pääkopassa yhtään kylmää? No en mä tiedä. Tuli paikka ja yritin tehdä ja se meni maaliin ja ei siitä tullut kuin yksi maali vaan, että ei ole väliä millainen maali, kaikki on yhtä tärkeitä ja nyt se oli eka maali ja me pelattiin muutenkin tosi hyvä peliä ja ansaittiin paikka nyt finaalissa. Kuinka paljon tuota ilmaveiviä on harjoiteltu? No pienempänä sitä joskus tuli harjoiteltua, mutta eipä sitä nyt viime aikoina hirveänä ole treenattu, että nyt se meni sisään ja kiva juttu. Sanoitko tuossa aiemmin turnauksen aikana, että sinulla on muutamia kikkoja mietittynä takataskussa, tämä taisi olla yksi niistä, mutta missä vaiheessa teit sen ratkaisun, että nyt sitä lähdetään yrittämään? No pääsin maalintaan ja joku kaveri sanoi joskus, että testaa jos pääset käymään siellä, niin testattiin ja ihan kiva juttu meni maaliin ja se oli niin kuin sanoin, niin hyvä saatiin ensimmäistä, mutta pitkästä aikaa eka maali pelistä, niin se helpotti meidän pelaamista ja kaiken kaikkiaan pelattiin kyllä erinomainen peli. En uskalla kysyä enää paljon, kun kaveri on sinulle tuosta maalista velkaa. Mutta hei, Suomen mestaruus, nyt olisi tarjolla myös maailman mestaruus, mitä tuo kuulostaa? No se kuulostaa sitä, mitä me tultiin tänne hakemaan, että nyt on kaksi parasta joukkuetta finaalista ja me ollaan ansaittu paikka siellä ja nyt meillä on mahdollisuus voittaa jotain hienoa ja uskomatonta ja kukas mukaan vastassa, kun on rakas naapuri Ruotsi, niin tulee olemaan ihan mieletön peli. Niin, meinasin kysyä, että minkälaisia tuntemuksia tuo rakas naapurimaa sinusta herättää? No, se on rakas vihollinen, että kyllä innolla otetaan sitä matsia ja tää on hieno turnaus ollut tähän asti ja nyt meillä on vielä mahdollisuus tehdä jotain hienoa. Onnittelut vielä jo varmistuneesta MM-mitalista, kiitos.